Tässä ensimmäisellä väylällä, tää ei oo mitaltaansa mitenkään ihan hirveän pitkä, että 105 metriä. Sitä pelataan tosi paljon ylämäkeä. Ja sitten yksi haaste on myös se, että kun sä tuut ensimmäinen väylä vähän kylmiltään, paljon puita, kapea väylä, niin tässä pitää heittää aika suora heitto. Ja kun heitetään ylöspäin, niin se ottaa vielä aina pikkusen haasteita sitten sille heitolle. Eli näiden väylien välillä on vähän erimittaisia siirtymiä, mutta tässä ykkösen korilta kakkosen tiipaikalle ei ole ihan tämmönen 15-20 metriä. Ja tää kakkosväylä on sitten ihan päinvastainen, heitetään alamäkeen tosi lyhyt väylä, mutta paljon on puuta taas edessä. Jees, kolmosväylä eessä. Tämmönen pikkusen reilu 50 metriä, tosi kappea, paljon puita eessä. Tässä jos pääsee ensimmäistä ohi, niin saa puolkasta helpotuksesta. No niin, eli sitten ollaan taas tultu neljännelle väylälle. Pikkusen pitempi kuin nuo aikaisemmat, mutta edelleen aika maltillinen, 74 metriä. Tässä on kaksi vaihtoehtoa. Heittää joko semmonen pieni S-mallinen heitto, tai sitten jopa voi pelata tuolta ahtaammasta raosta täältä kämmen puolelta semmosen oikealle kaartava heito. Jes, eli tää vitosväylä heitetään pikkusen alamäkeen, kaartaa oikealle. Ei mikään hirveän helppo väylä tääkään. Haastetta löytyy kaikilta. Tässä kutosväylällä on semmonen erikoisuus, tuossa näkyy tuossa 20 metrin päässä tuosta teaboxista tommoset nuolet noissa puissa, niin se on pakollinen kiertosuunta eli mando, eli heitto pitää saada menemään niiden läpi. Jos se menee ohi niistä, niin sitten tässä on tämmönen drop zone tässä mandoportin välissä, eli sitten lähtee kolmas heitto tai niin kuin yksi rangaistusheitto ja sitten mennään heittää siitä välistä. Seiska tarjoaakin sitten ihan uudenlaisia haasteita. Heitetään kapeeseen mettärän, niin siellä on taas pakollinen kiertosuunta. Tuolla tällä kertaa vaan yksi nuoli, ei tarvitse heittää minkään välistä ja 150 metriä pitäisi heittää eteenpäin. Ja tää on nyt sitten radan ensimmäinen par 4 väylä. Jes, eli tää 8 väylä, viimeinen tästä alkupätkän mettäpuolesta. Ja aika tiukka lähtö. Heti tässä tiipaikaa eessä 3 puuta, mihin voi kaikki heittää ja sen jälkeen vähän aukee. Ja kori näkyy tuolla suoraan edessä 80 metrin päässä suurin piirtein. Tämän väylän jälkeen niin kävellään sitten tonne 9 väylälle, joka on tuolla hotellin takana. Eli tässä on tämmönen pieni siirtymä, mutta tässä on kartta muistutukseksi, että mikä reitti on paras sinne. Nyt ollaan täällä aurinkoisella hiekkasärkillä. Joo, tää on aika mielenkiintoinen paikka heittää. Täällä tää hiekka alustana aiheuttaa välissä vähän haastetta ja tuulee kovasti. Kyllä, nytkin on aikamoinen sivutuuli tällä. Joo, on tosiaankin. 9. Mikäs meidän tän radan haasteet on? No, tässä ei sinällään hirveästi ole mitään, että aika suoraa hiekkaa ja muutama puu edessä, mutta tää tuuli tekee tähän kaikista suurimman haasteen. Heitetään pikkusen alamäkeä ja kori on lopussa semmosen kummun päällä, että aika lähelle pitää päästä, että siihen tuuleen uskaltaa sitä puttia lähteä sitten sisään yrittää. Eli tässä 10 väylällä sitten heitetään aika pitkästi tonne merisärkkää kohti. Tuuli tulee yleensä jonkun verran peliin ja saa kyllä tirpasta ihan kunnolla, että saa avauksen hyville lähestymispaikoille. No niin, väylä 11. Mihin kannattaa tehdä? No tässä on aika kova vastatuuli meillä nyt ja vaikka kori onkin korkeammalla kuin lähtöpaikka, niin tuossa on tuonne laakso välissä, niin koita vaan pitää se heitto mahdollisimman matalana, niin se ei sitten karkaa tänne vastatuulessa takas meidän päälle. Jees, se seuraava väylä on tommonen par 3 taas ja heitetään alamäkeä kohti leirintäaluetta ja merta. Täältä aukeaa tosi kivasti nämä Kalajoen maisemat ja vaikka nytkin on tuulinen päivä, niin kelpaa kyllä pelata. Nyt ollaan väylällä numero 13, joka on vähän samankaltainen kuin ykkösväylä, että saa niinku paari olla jo tyytyväinen. En muista kuinka monta kertaa itse päässyt birdia puttaamaan. Heitää tosi paljon ylämäkeä. Tuuli tulee yleensä jostain suunnasta peliin ja sitten vielä kori on pikkusen oikealla. Niin se on ainakin oikeakätiselle heittäjälle vähän haastava saavuttaa sieltä kautta.
Sitten väylät 14 ja 15 on vähän tämmöisiä lyhkäsempiä. 14 heitetään alamäkeä 80 metriä. Tässä on taas alkukierroksesta tuttu Mando. Ja sen jälkeen 15 ne on semmonen jyrkästi vasemmalle kaartava tuolla alhaalla. Tää 15 väylä heitetään pikkusen sokkona tonne mutkan taakse. Eli pitää päästä reilusti vasemmalle. Aika lyhyt väylä, 53 metriä. Mutta pitää muistaa tarkistaa, että siellä ei ole ketään ihmisiä. Kävin just tossa ennen tsekkaamassa ja se näytti olevan vapaa tällä hetkellä. Niin voidaan heittää. No niin, väylä 16. Joo, nyt heitetään 230 metriä tuonne hiekaa yli kummulle. Tuolla kaukana näkyy valkoinen pakettiauto ehkä, jonka kohdalla se kori suurin piirtein on. Ja tämän jälkeen lähdetään sitten pariksi viimeiseksi väyläksi tuonne mettän puolelle takaisin. Tää on nyt viimeinen rantaväylä ja meillä on tänään tämmönen tuulinen keli, niin tää on tosiaan haaste meille, mutta katsotaan. Väylä 17. Joo, toiseksi viimeistä viiää. Tää on tämmönen, missä on 2 reittiä. Eli virallisesti väylä on suunniteltu mentävän tuolta vasemman kautta, mutta tässä vuosien aikana siihen on tullut tämmönen suora reitti. Kori näkyy hienosti tuolla ylhäällä. Ja ainakin mä lähden pelaan tuo on pikkusen ahtaampi, mutta siitä on mahdollisuus päästä suoraan helposti korille. Katsotaan. Joo. Yes. Jes, viimeinen väylä. 80 metriä alamäkeä. Ei hirveästi mitään erikoista, mutta kun pyrkiä vaan pääsee mahdollisimman lähelle koriin. Se on tavoitteena.